ravintoketjun huipulla jo vuodesta 1994. Avustajat kehästä, ensimmäinen erä. Finaaliottelu A-junnut K1 alle 52 kiloa naiset. Punaisessa kulmassa Nummela Thai Boxing Clubin Ronja Lemmetti, sinisessä kulmassa Sandra Mäkelä Kickboxing Team Botnia. Sandra Mäkelän nimi on tuttu, että hän on ollut aktiivinen salikisoissa. Sähäkkä alku tälle matsille, niin kuin pitää ollakin. Suomen mestaruus on pelissä. Terävästi iskee molemmat. Sandra Mäkelä pisteen johdossa keskimmäisen tuomarin papereissa ja nyt myös kolmostuomarin papereissa. Tää on viihdyttävän näköistä ottelua. On tilanteita puolin ja toisin. Nyt siirtyy Ronja pisteen johtoon. Ykkös- ja kolmostuomarin papereissa ja nyt ykkös- ja kolmostuomari näyttää, että 2 pisteellä johtaa Ronja. Keskimmäisellä tuomarilla pisteet tasan. Keskimmäisellä tuomarilla pisteet Sandran puolelle 1 osumalla. 40 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. Erittäin viihdyttävän näköistä ottelua. Kevyesti Ronjalla nousee potkut tonne ylös. Kyllä. Ja polvipotkut on myös vahvoja. Niillä ei pisteitä yleensä saa, mutta niillä pääsee satuttaa ja väsyttää vastustajaa. Tilanne 2-1. Yksi tuomari, eli keskimmäinen tuomari, näkee tällä hetkellä Sandran 1 pisteellä johdossa. Kakkos- ja kolmas tuomari näkee, että Ronja johtaa. Kolmen ja 5 pisteen johdossa Ronja Lemmetti toiseen erään. Olipahan vauhdikas ensimmäinen erä. Tytöt lähti kyllä todella taistelemaan Suomen mestaruudesta tässä. Tilanteita puolin ja toisin. Punaisen kulman Ronja kuitenkin onnistui sieltä saamaan vahvemmat osumat ja 2-1 tällä hetkellä johdossa. Ykkös- ja kolmostuomarilla 3 ja 4 pisteen johto. Kakkostuomarilla 1 pisteen johto Sandralle. Siinä yritti Sandra kiertolyöntiä, vähän meni ohi. Avustajat kehästä, toinen erä. Toinen erä. Vahvalla alapotkulla aloittaa Ronja. Kääntää tilanteen itselleen nyt 2-0. Ykkös- kolmostuomarilla 4 pisteen johto Ronjalle. Hieno kiertolyönti Ronjalta. Lähtee hyökkäykset. Aloitteet. 45 sekuntia toka erää jäljellä. 4 pisteen johdossa Ronja Lemmetti.
Keskimmäinen tuomari on saanut Sandran johtoon 1 pisteellä. Eli tuomaritilanne nyt 2-1. Yrittää kiertolyöntiä Sandra. Ihan ei osunut. Hyvä pysäri Ronialta vastaan. Pitkä lyöntisarja Ronialta. Ronja tällä hetkellä 5 ja 6 pisteen johdossa. Keskimmäisellä tuomarilla pistetilanne tasan. Selkeä johto, 5 ja 7 pisteen johto Ronjalla, kun mennään 3. erään. Keskimmäisellä tuomarilla pistetilanne on tasan. Valmistautuu seuraavaan otteluun. Tässä punaiseen kulmaan Noelle Sillanpää, siniseen kulmaan selkeästi Iran vahvempi tässä Kulkuniemi. erässä ja onnistui saamaan enemmän osumia. Siinä oli hyvä tilanne Sandralta. Avustajat kehästä 3. ja viimeinen erä. Osumapisteen saadakseen tekniikan on oltava puhdas. Siinä täytyy olla täysi voima, täysi kontakti ja tasapainon on säilyttävä. Lisäksi esimerkiksi alapotkussa jalka ei saa olla yhtään ilmassa vastustajalla silloin kun se potku osuu. Mikäli jalka on ilmassa, niin siitä ei silloin pistettä paineta. Periaatteessa riittää, että kantapään saa nostettua ilmaan, niin silloin ei myöskään pistettä voi painaa. Eli aina kannattaa pyrkiä reagoimaan niihin alapotkuihin nostamalla sitä jalkaa hieman ilmaan. Hyvin oli hereillä Ronja. Kyllä, vahvalla potkulla vastas Ronja. Heti odota. Heti kun sun pitää syödä vedä. Heti. Nyt lähtee kai, vielä uusi. Katsoin syökkää. Odota. Nyt. Minuutti jäljellä ottelua. Ronjalla 6-7 pisteen johto. Selkeästi näyttää tätä ottelua vievän nimiinsä. Suomen mestaruus 46 sekunnin päässä. Nyt ei tarvitse Ronjan enää otella. Tässä on sen verran selkeä johto, että riittää kun ei mitään vahinkoja satu. 30 sekuntia ottelua jäljellä. Hyvä pysäri Ronjalla. Joo, hyvin reagoi kyllä kaikkeen, mitä Sandra sieltä lähtee tekemään ja on kyllä ollut vahvoilla tässä toisessa 3. erässä. Kyllä. Voittanut ihan selkeästi nämä erät itsellensä ja hieno Suomen mestaruusfinaali. Ronja Lemmetti, sarjan K1 A-junnut, 52 kiloa. Suomen mestari. Sandra Mäkelälle SM-hopea. Ja tämän ottelun voittaja kaikin tuomariäänin 3-0. Punainen kulma Ronja Lemetti, Nummela Thai Boxing Club. Ronja Lemetti, sarjan A-juniorit K1 52 kiloa, Suomen mestari.
Ja seuraavana meillä on vuorossa loppuottelusarjassa A-juniorit tytöt K1 60 kiloa. Punaiseen Espoo! Kehähai! Espoo! Kehähai! Ravintoketjun huipulla jo vuodesta 1994.